vähän olla eri mieltä Soinin kanssa. Joka tapauksessa tässä oli Aallolla erittäin hyvä puheenvuoro. Minäkin näen tämän nimenomaan naisen itsemääräämisoikeuskysymyksenä. Ja minä vastaan sinulle myöhemmin. Ja mä kiinnittäisin huomiota tässä yhdenvertaisuudesta. En kuule, Laukkanen, omia ajatuksiani, kun sinä haluat vastustaa minua niin kovasti. Haluaisin kuitenkin kiinnittää tässä yhdenvertaisuuteen huomiota siinä mielessä, että jos me nyt avataan tämä Pandoran lipas, niin kuin täällä Tolppanen sanoi, niin meidän täytyy ruveta miettimään jatkossa kaikkia vakaumuksia. Meillä on hyvin paljon erilaisia uskontoja, erilaisia vakaumuksia. Ja sen takia ihmettelenkin, ainakin tässä vaiheessa ei ollut vielä esillä se, että tämä pitäisi mennä ehdottomasti perustuslakivaliokuntaan lausunnolle, että siinä mielessä, että onko tämä riittävän hyväksyttävä syy asettaa eriarvoiseen asemaan yhden ryhmän, että he voisivat vakaumuksensa puolesta kieltäytyä. Muistamme hyvin esimerkiksi tämän pappiesimerkin, aivan eri asiasta kysymys, mutta hän ei saanut vakaumuksen perusteella kieltäytyä työskentelemästä naisen kanssa. Edustaja Mäkipää.